Kuuluu nyt. Koitan puhua lujaa. Tervetuloa kaikille. Käydään vielä loputkin sieltä salin puolelle. Aloitellaan kokousta. Tervetuloa myös nettipäätteiden äärelle sieltä kauempaakin ja sairastuvista asti. Saadaan tänään kokoutua jälleen Jeesuksen nimessä tänne yhdessä. Ja meitä laulattaa kohta Annu Tuulia ja Ella, ja saadaan laulaa yhdessä laulutorvet suorina, ja saadaan kuulla tänään pari todistusta, ja saadaan myös kuulla, mitä Nikolle on Jumala laskenut sydämelle, ja mitä me saadaan tänään kuulla häneltä. Puheen aikana on myös pyhä koulu, ja meillä on tänään paljon rukousaiheita, mitä on tuossa tullut. Mä kerron tulevaiset tilaisuudet samalla, kun Annu, Tuuli ja Ella tulee tänne valmistautumaan. En voi sille mitään. Yritän puhua niin lujaa kuin lähtee. Enempää en voi. Tiistain rukouskokoukset jatkuu normaalisti, samoin sunnuntain kokoukset jatkuu normaalisti, ja sen verran kalenterista poiketen, niin ensi viikon perjantaina alkaa Sana elämään illat. Siellä on Toni ja Niko, onko näin? Joo. Eli ensi perjantaina kello 18, se on 26.1. No sitten olisi semmoinen asia vielä tässä, että pyhäkoulun pitäjiä huhuilemme. Meitä on siellä just ja just sopivasti. Mutta jottei kukaan väsy, samoin tuo kahvitustiimi, jottei siellä väsytä, niin jos jollakin on taitoa keittää kahvia, itselläni ei ole, mutta olen silti palvellut keittiössä, olen saanut kahvin keittäjän sinne sitten erikseen, mutta osasin nostaa pullaa kaupasta, niin olin kykenevä siihenkin. Eli jos omaat tällaisen taidon kuin kahvin keitto ja pullan osto, niin olet omaat tähän talentin. Onneksi olkoon. Samoin pyhäkoulu. Oikein iloisia olisi myös joku kokee, että haluaisi tulla sitä kokeilemaan. Ei tarvitse suoraan sinne syvään päätyä mennä yksin lasten kanssa, vaan saa tulla ihan haistelemaankin ilmaa, että millaista se on ja mitä olisi pyhäkoulutyön teko. Nyt me otettaisiin pari laulua. Antsu ja Ella, ja sitten kerrotaan, mitä sitten tapahtuu.
Ylitse merten, kohti laajaa maailmaa. Jumalan henki meitä tällä kuljettaa. Pitkä matka me on, tie on tuntematon. Mutta Jeesus itse johtaa kulkijaa. Mutta Jeesus itse johtaa kulkijaa. Yhdessä koimme pienen hetken elämää. Jumalan rakkaus sydämiä lämmittää. Ei Jeesus Kristus aina vierellemme jää. Hetki haihtuva on, mutta muuttumaton. Jeesus Kristus aina vierellemme jää. Kun suru kohtaa, kipu tarttuu sydämeen. Rukous kantaa meitä uuteen huomiseen. Tulkoon taistelutyö, tulkoon murhe ja yö. Jumalamme nosta jälleen uupuneen. Tulkoon taistelutyö, tulkoon murhe ja yö. Jumalamme nosta jälleen. Aika koittaa, kaikki murhe hälvenee. Kun aika koittaa, Herran kanssa riemuitsee. Jälkeen kaipauksen, jälkeen taistelujen, uusi aamu ylitsemme valkenee. Jälkeen kaipauksen, jälkeen taistelujen, uusi aamu ylitsemme valkenee. Aamu ylitsemme valkenee. Pumppu tähän mikkiin vai tonne? No niin, jatketaan jälleen. Ei kuulu. Se tulee nettiin. No niin, kuuluuko tästä? No niin. Otetaan tässä välissä, ennen kuin päästetään ensimmäinen todistaja tänne puhumaan, niin mä pyytäisin, että Kyösti, jos tuut siunaamaan kokouksen mun kanssa. Ja mä luen tästä, oli tullut monta rukouspyyntöä, niin mä luen tästä nämä vielä. Oli lasten puolesta, jossa perheen äiti opettaa lapsille, että Jumala ei ole eikä Raamattu ole totta. Muistetaan rukouksi tätä perhettä, myös perheen isää. Veljeni vaikean silmäonnettomuuden aiheuttaman vamman johdosta. Silmä on kokonaan sokea eikä lääketiede pysty auttamaan häntä, mutta Jumala voi. Ja että Herra pelastaisi hänet ja hänen perheensä. Aamen. Tässä oli Jumalan mielen mukaisia rukouksia. Erittäin vaikeasti sairaan henkilön puolesta, aivoinfarkti, jälkitila, kirjoitustaito, lukemistaito, puhetaito, kävelytaito, paha reuma, kovat kivut ja allergioita, että Herra parantaisi ja vahvistaisi. Pyydän myös mieheni puolesta, että Herra vahvistaisi. Jumala luo olosuhteet, että selviämme. Sitten on vielä veljeni Eeron puolesta, jolla on erittäin vaikea elämäntilanne, että Herra puuttuisi, auttaisi ja pelastaisi hänet sekä pelastaisi hänen perheensä. Tämmöiset asiat. Varmaan kaikkia ei muisteta, mutta, no ei. Mutta siunataan kokous. Herra. No, nyt ainakin ihmiset heräs. Mun ääni kyllä kuuluu muutenkin ilman mikkiä. Herra, kiitos siitä, että sä kuulit nämä rukousaiheet. Herra, mä en muista oikeastaan yhtäkään niistä. Mutta Herra, useimmissa pyydettiin, että ilmestyt niin, että ihminen paranee. Herra, täällä meidän
kuulijoiden joukossa on ihmisiä, jotka sairastaa erilaisia sairauksia. Pyydän Herra, että ilmestyt myös näiden kuulijoiden kohdalla. Ja Herra, noissa rukouspyynnöissä, jota Elsa luki, monia vakavia asioita. Herra, ilmesty jokaisessa. Herra, ole Pyhän Hengen kautta meidän kanssamme täällä läsnä. Ja Herra, kun me lähdemme täältä kokoussalista kotia kohden, Herra, anna meidän olla muuttuneena ihmisenä. Herra, muuta minun, Herra, meidän jokaisen elämä tänä päivänä. Herra, ole meidän kanssamme, tule meidän jokaisen elämään, Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Aamen. Kiitos, Kesti. Herra siunaa myös tekniikkaa tällä hetkellä, että saataisiin tekniikkakin pelaamaan. Tulisitko Maritsa kertomaan ensimmäisenä, naiset ensin, lyhyesti, mitä Jeesus on tehnyt sun elämässä? Ole hyvä. Joo, mua pyydettiin kertomaan, että mitä mun elämä oli ennen uskon tuloa ja miten mä tulin uskoon ja mitä elämä on ollut sen jälkeen. No ennen uskon tuloa, niin mulla oli aika normaali elämä. Ei mitään alkoholin käyttöä eikä mitään muutakaan päihteiden käyttöä. Ja ihan semmoista normaalia, kävin töissä ja noin poispäin. Ja sitten mun poika meni kasteelle tuossa 2021 joulukuussa. Ja hän pyysi mut sinne, tai ei hän oikeastaan pyytänyt, mä itse ängin itteni sinne niin mukaan. Ja mä silloin koin jo, että Herra jotenkin puhuttelee mua. Ja sitten Antonilla piti todistaa seurakunnassa sit, ja hänet siunattiin seurakuntaan. Ja sit toki mä ajattelin, että mä äitinä haluan olla siinä tilaisuudessa mukana. Ja no sitten mä tulin tänne seurakuntaan, niin musta tuntuu, kun mä tulin tuosta ovesta sisälle, että mä oon tullut kotiin. Siis se tunne, niin kuin se rakkaus, mitä mä koin, kun mä astuin tuosta ovesta sisään, niin se oli jotain valtavaa. Sitten mä rupesinkin käymään joka sunnuntai täällä, että mä en ollut tehnyt sitä uskonratkaisua vielä. Ja jotenkin mua pelotti tehdä se ratkaisu, että joo, että en mä osaa sitten elää semmoista elämää, kun Herra haluaa, että mä elää. Ja mä olin vähän jo huolissaankin, että mitä, että jos mun etsikkoaika meneekin ohi. Ja sitten yksi veli lohdutti mua, että kyllä sä sen tiedät, sit, kun se hetki tulee. Ja sitten se hetki tuli 3.4.2022, kun mä sain uudistua ja antaa elämäni Jeesukselle uudestaan. Ja se oli kyllä niin, ei siinä ollut mitään epäilystä sitten, että kyllä se veli oli ihan oikeassa. Et kyllä mä sitten tiesin, että okei, että nyt on se, tänään on se päivä, kun mä annan elämäni Jeesukselle. Ja siitä asti ollaan kuljettu Herran kanssa. On ollut vastoinkäymisiä, mutta sitten se, että mikä mua on lohduttanut, on se, että mä en ole yksin niiden vastoinkäymisten kanssa. Ja sitten mulla on kumminkin Herra, kenen puoleen mä käännyn. Ja se, että onhan se vaikea, silloin kun on vaikeeta, niin on vaikeeta kiittää niistä asioista Herraa, niin kuin niistä huonoistakin asioista, mutta et saa ainakin, jolla ei pysty kiittämään, niin pystyy ainakin tuomaan ne asiat niin kuin Herralle. Ja kyllä mulla on niin kuin semmoinen täysluotto Herraan kumminkin, että jotenkin semmoinen murehtiminen on jäänyt niin kuin pois, että ei tarvitse niin kuin murehtia jokapäiväisesti niin kuin rahasta tai vaatteista. Et mä jotenkin niin luotavaa ihan täysin siihen, että Herran ne asiat hoitaa, että mun ei niitä tarvi huolehtia, että kunhan mä hänen kanssaan kuljen ja joka päivä otan mun ristiin ja kuljen hänen tietäs. Amen. Kiitos Maritsa, olipa ihana kuulla. Olen kuullut aiemmin, mutta sitten tämä dementia, niin ihana kuulla aina uudestaan, mitä Herra on tehnyt.
Otetaan tähän väliin yksi laulu ja sitten me kuullaan seuraava todistus. Saa Hessu tulla sen jälkeen hypätä tänne mikin taakse. Olkaa hyvä. Ja kahdessa Kristuksen elämä on iäinen. Saat rauhan hänen haavoissaan, turvaa vain vapahtajan. Jumalan rauhaa teille kaikille. Jumala on ihmeellinen. Heti tuli vastaus tähänkin, että Herra siunaa tätä tekniikkaa ja tekniikka alkoi toimimaan. Sanonpa teille kaikille, että herätys! Jumalan seurakunnan pitää herätä. Jeesus tulee pian. Kuuluko aamenta? Uskommeko siihen, että Jeesus tulee pian? Sitä on hoittu vuosisatoja. Sitä on tosiaan sanottu monelle. Jeesus tulee pian. Maailma katsoo naureskeleva. Ei tule. Yhtä lailla kuin tämä arkin rakentaja Noa, hän rakensi arkkia. Hulluna sitä pidettiin. Mutta kun Jumala oli luvannut, sanonut jo Noalle, mitä tulee tapahtumaan, hän uskoi sen erittäin vahvasti ja teki niin kuin Jumala kehotti. Täytyy tuossa muistaa laittaa kello tuohon. Mulle sanottiin, että 5 minuuttia. Mutta, että mitä Jumala on tehnyt? Jumala on tehnyt minussa uutta. Tuossa parin kuukauden kuluttua tulee 40 vuotta siitä, kun sain kohdata tämän Jumalan rakkauden. Hän nosti toivottoman tapauksen. Hän johdatti tämän toivottoman tapauksen oikeaan paikkaan, oikeaan aikaan.
Mitä ennen tuota oli? 15 vuotta alkoholin kanssa lutraamista. Ikä oli vasta vähän yli 25. Mutta se alkoholi tuli hyvin varhaisessa vaiheessa mun elämään. Mä olen lapsena saanut tämmöisen sairauden epilepsian. Naapurin tyttö heitti kivellä päähän ja siitä seurauksena ollut ja joutunut koko elämäni syömään vahvoja lääkkeitä. Ja siihen kun alkoholi sitten mukaan kuvioihin, niin hyvää tuli. Ja niinpä siinä tuli matkan varrella itsetuhoisuus, väkivaltaisuus, tämä päihdekierre. Pikku rikoksia aloin, tosiaan näpistyksiä, pikkuvarkauksia, niitä alkoi tulla matkan varrella. Mutta Jumala alkoi puhuttelemaan vuonna tuossa 80-luvun alussa, vuonna 81 äitini kuoli, 82 kuoli naapurin poika, 19-vuotias hirvikolarissa. Ja kuukautta myöhemmin mä itse olin hirvikolarissa. Tuo rupesi puhuttelemaan, että näinkö täältä yhtäkkiä lähdetäänkin. Olenko mä valmis? Vuonna 83 ajoin moottoripyörällä tällaisen kolarin, jossa menetin tajuntani. Tajuihini tullessa mun suusta tulee ihmeellisiä sanoja. Ihan suomen kieltä kylläkin. Kiitos, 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 kiitos. En tiennyt, mitä mä kiitän, ketä mä kiitän, mutta jotakin minä kiitin. 84 keväällä olin elämässäni toista kertaa jo aikeissa päättää päiväni oman käden kautta. Vuonna 76 olen jo itsemurhaa yrittänyt, iskenyt puukon rintaani. En kerskaa näillä. Mutta se epätoivo, mikä ihmisen valtaa, se on todella toivoton tapaus. Tuolloin Jumala kohtasi minua 84 keväällä. Puhuin hänelle puukko kädessä, että jos sinulla on minulle vielä jotakin tehtävää täällä maan päällä, niin osoita voimasi. Minä uskon, että sinä olet. Osoita voimasi. Ja Jumala osoitti voimansa, jäykisti minun käteeni. Puukko putosi kädestä ja taas minä aloin kiittämään. Kiitos, kiitos, kiitos. Ja kaadun nojatuoliin taakse. Ja minulle valtava rauha täytti minut. Se itsetuho katosi siinä. Itsetuhon vietti oli voitettu. Mutta kunnia siitä Jumalalle kaikesta. 2 viikkoa myöhemmin. Tuolloin mä olin tosiaan työttömänä ja opiskelin kaikenlaisissa työttömyyskursseilla. Taitaa kohta se 5 minuuttia tulla täyteen tuossa. Mutta, Elsa katsoo sitten vähän vihaisempana, kun hän piisaa. Tuona lauantai-aamuna heräsin tuommoisen ryyppiporukan keskeltä. Viinakassi oli vielä täynnä. Katseli, ympärillä on niitä sammuneita äijiä siellä. Nostan sieltä pulloa huulille. Ääni sanoo minulle, Heikki, sun ei tarvitse enää juoda. Mä ihmettelin, mikä tämä ääni on. Ja samassa mä inhosin sitä viinaa. Suljin korkin ja sanoin sille talon isännälle, että pitäkää nuo viinat. Mä en halua enää juoda. Menin paikallisen linja-autoasemalle, no siellä sitä monen tunnin kuluttua vasta linja-auto lähtisi kotiin päin. Menin paikalliseen baariin istumaan. Sinne ajaa sitten pihaan semmoinen vanha Skoda. Sieltä tulee nuoria miehiä sinne baariin. Yksi vinkka. Hessu, otaks kupin teetä? No, kyllähän siinä kuppi teetä maistui. Ihmettelin sitä olotilaa, mikä minulla on.
Siinä pöydän ääressä yksi näistä nuorista miehistä tekee kysymyksen. Hessu, eikö olisi aika antaa elämä Jeesukselle? Mitä se tarkoittaa? En mä tajunnut paljon mitään, että mitä se tarkoittaa. Mutta mä tajusin sen, että tämä on viimeinen pelastusrengas, mikä minulle heitetään. Olin nimittäin semmoisessa umpikujassa. Ei ollut tietä sivuille, ei ollut eteen, ei taakse. Ja syvemmälle tunnun uppoavan. Mutta että mulle heitettiin pelastusrengas ylhäältä. No nuoret miehet sanoivat, että tuu mukaan, mennään heidän kotiin ja he näyttää sulle pelastuksen tien. Mentiin tämä Arin kotiin ja siellä Raamatusta osoitettiin, että ihmisen on uudesti synnyttävä ylhäältä. Uudesti syntyminen. Ja niinpä siinä he osoittivat tosiaan, että Jeesus on sovittanut kaikki minun syntini. Kaikki. Kun sinä tunnustat syntisi ja hylkäät ne, saat sen armon. Niin sinä polvistuin sen sohvan ääreen ja veljet rukoilivat, veivät tosiaan mun synnit kaikki. Kolkata ristin juurelle. Kristuksen verellä puhdistettiin minut. Kiitos Jumalalle, että sain kokea tuon. Ja muutos tapahtui kyllä todella. Se muutos oli niin näkyvä. Kun maanantai-aamu tuli ja linja-autoon nousi, jotta menenpä sitten taas kurssille, kerroin kaikille linja-autossa olijoille, mitä mulle on tapahtunut. Tuossa välissä se sunnuntaipäivä paikallisessa helluntaiseurakunnassa Lieksassa sain myöskin tehdä virallisesti tämän jättäytymisen, antautumisen. Mutta se ei ollut vain pelkkä jättäytyminen, vaan kokonaan muuttaa uuteen kotiin. Taivastietä lähtee kulkemaan. Kuukausi myöhemmin sain täyttyä pyhällä hengellä. Siitä merkkinä uusin kielin sain puhua. Ylistän Jumalaa siitä, että hän antoi tuon suuren lahjan. Kun kesä tuli ja jäät suli järvistä, niin sain mennä upotuskasteelle. Se oli tämmöinen Hämeenjärvi, jossa minut kastettiin. Kyselin muutamilta pikkupojilta, kun ne olivat kyseisen järven rannalla kesäleirillä, että onko sitä hessua näkynyt, sitä vanhaa hessua siellä järven pohjassa. Yksi ami sanoi siellä, että ei sitä enää ole kuullut. Se on sieltä niin, ei se ole enää sieltä, se on häipynyt johonkin. Ja no yhdeltä pikkusaaralta kysyin sitten, että onko sä nähnyt sitä vanhaa hessua? Joo, se on sieltä ojia myöten mennyt Pankajärveen ja se on syvempi. No siellä pysyköön. Samalla haluan vielä kehotuksen sanat koko seurakunnalle. Tuolta otetaanpas noin 12 ja tuolta noin. Se on parempi saanut aina kehotuksen sanat Raamatun sanoin. Mutta minä sanon teille, jokaisen, joka tunnustaa minut ihmisten edessä, myös ihmisen poika tunnustaa Jumalan enkelien edessä. Mutta joka kieltää minut ihmisten edessä, se kielletään Jumalan enkelien edessä. Ja jokaiselle, joka sanoo sanan ihmisen poikaa vastaan, annetaan anteeksi, mutta sille, joka pyhää henkeä pilkkaa, ei anteeksi anneta. Mutta kun he vievät teitä synagogaan ja hallitusten ja esivaltojen eteen, älkää huolehtiko siitä, miten te tai mitä te vastaisitte puolestanne, tahi mitä sanoisitte. Sillä pyhä henki opettaa teille sillä hetkellä, mitä teidän on sanottava. Älkää epäilkö todistaa. Älkää epäilkö, älkää peljätkö ihmistä. Jumala opettaa sanassaan, että meidän tulee peljätä ja rakastaa Jumalaa. Älköön ihmispelkomme voittako Jumalan pelkoa. Siunausta kaikille. Tuli tuplat. Kiitos Hessu todistuksesta. Oli elämänmukainen todistus ja Hessu on toinen puolisko meidän seurakunnan vankilatyöntekijöistä. Ja he on kyllä sellainen todistajavaljakko, että on mies ja nainen oikealla paikalla siellä työssä.
Aina valmis, kun partiopoika sanoi Hessu. Otetaan tähän kohtaan yksi laulu. Sen aikana kerätään kolehtia. Me oltiin Espanjassa vuodenvaihteessa pari viikkoa ja käytiin siellä paikallisseurakunnassa ja heillä oli oikein semmoinen kolehtipuhe. Ja mun äiti oikein valmisteli mua, että heillä on sitten semmoinen kolehtipuhe, että heillä on oikein väkevä puhe. Ja mä ajattelin, että mekin tarvitaan kolehtipuhe. Ja sitten mä vähän vitsillä sanoin Jumalan puolelle, että mikä olisi meille sopiva kolehtipuhe. Ja sitten mulla tuli mieleen tämmöinen, että tiedätte kaikki, että seurakunnalla on menoja, näette niitä oikealla ja vasemmalla. Seurakunnalla on myös tulonlähteitä, katselette niitä oikealla ja vasemmalla. Ja Malakia 3 ja 10 ihan Matteuksen takana siellä sanotaan, että tuokaa täydet kymmenykset varastohuoneeseen, että minun huoneessani olisi ruokaa. Koetelkaa näin minua, sanoo Herra Sebaot. Totisesti minä avaan teille taivaan ikkunat ja vuodatan teille siunausta yltäkylläisesti. Ja itselläni, kun on esimerkiksi tämä ruuhkovuosien dementia, niin lähtee kymmenykset suoraan tilisiirtona, niin oikea käsi ei tiedä, mitä vasen tekee. Ja ei ole koskaan käteistä mukana, niin meidän seurakunta on sen verran moderniksi siirtynyt, että jos olet näin moderni, että mobile pay löytyy, niin tähän voi numeroon laittaa sen, mutta vanhanaikainen tekniikkakin toimii. Eli jos käteistä on, niin silläkin saat Herralle antaa, mitä olet Herralta saanut oman tunnon mukaan. Tehdään tässä kohtaa niin, että päästetään noi pyhäkoululaiset tuonne pyhäkoulun puolelle. Saatte mennä sinne Annan johdolla. Ja otetaan yksi laulu, kolehti, ja nostanko vaikka seisomaan? Onnistuuko seisten laulu? Hyvä. Yksi laulu, ja sitten päästetään Niko tänne. Nikolle on täällä muki valmiina. Rakkautesi on kuin tottelematon lapsi, minä tahdoin valita tieni ja rikoin sinun kauniit lahjasi, Herrani, en jaksa käsittää, miten suuri syli sinulla on. Sinun rauhasi ovi on auki lapselle katuvalle, joka itseensä on väsynyt luottamaan. Minä olen niin pieni ja voimaton, sinussa ainoa toivoni on. Ei sanat ihmisten enkelten kielten riitä kertomaan sitä rakkaudesta, jolla minut täytät. Väsymättä Herrani näytät, kuinka suuri Jumala minulla on. Herrani, minä tahdon rakastaa vain sinua. Elämälläni saven valaja, ota minut käteesi, valmista rukku käyttösi, opetan hellesi kasvamaan. Minä olen niin pieni ja voimaton, sinussa ainoa toivoni on. Ei sanat ihmisten enkelten kielten riitä kertomaan sitä rakkaudesta, jolla minut täytät. Väsymättä Herrani näytät, kuinka suuri Jumala minulla on. Minä olen niin pieni ja voimaton, sinussa ainoa toivoni on. Ei sanat ihmisten enkelten kielten riitä kertomaan sitä rakkaudesta, jolla minut täytät. Väsymättä Herrani näytät, kuinka suuri Jumala minulla on.
otetaan vielä nämä varat ja sitten päästetään Niko. Kiitos Jeesus kallis Herra, sinulta me ollaan saatu ja sinulta me ollaan annettu. Kiitos, että siunaat nämä varat ja annat viisautta näiden käyttöön, annat kohteen, johon ne käytetään, meni ne peruskuluihin tai johonkin erikoiseen, mitä sä oot suunnitellut ja valmistanut. Jeesus kallis, siunaa sinä. Jeesus, tänään jokainen kuulija ja jokainen antaja ja Jeesus, nämä varat sinun käyttöösi. Aamen. Täällä on Niko vesi. Joo, jatketaan vielä hetki rukouksella. Se on hyvä tapa aloittaa. Kiitos rakas Jeesus siitä, että ollaan saatu seurakuntana kokoontua tänään yhteen, Herra. Ja rukoillaan ja pyydetään, Herra, todella, että me voitaisiin koko ajan, että sä oot täällä meidän kanssamme, Herra, pyhän hengen kautta. Herra, anna meille meidän täyttyä sun hengillä, rakas Jeesus. Anna meidän todella, Herra, tietää, että sitä me tarvitaan tänäkin päivänä, Herra. Että me voidaan, vaikka tämä sana olisi kuinka hyvä ja vaikka olisi kuinka oikeassa, niin Herra, ilman henkeä niin se ei muutu elämäksi meissä. Herra, ei meillä ole voimaa itsessämme, Herra, ei meillä ole sitä, mitä se vaatii, mutta Jeesus, pyydetään rukoilla ja täytä sä tässä hetkessä, siunaa tämä sana, anta armo, Herra, mulle puhua selkeästi, Herra, ja kuulijoille ymmärtää oikein, Herra, ja auta todella, että pyhä henki voisi ennen kaikkea tänään puhutella meitä, Herra, sun pyhän sanas kautta, Jeesus. Mä kiitän kaikista näistä sisarista ja veljistä, Herra, kuinka, Herra, ihana sä oot ollut, Herra, kuinka niin monta todistusta tänäänkin on täällä, mitä Herra voi tehdä ja on tehnyt, Herra, niin auta oikein tuolla, että tämänkin päivän jälkeen saataisiin vaan lisää nauttia siitä sun hyvyydestä, mikä on niin suuri meitä kohtaa, Herra. Aamen. Mäkin teen mulle tosta hieno rannekello, niin mä laitan tämmöisen ihan digitaalisen kellon juoksemaan tänne. Sillä voi olla, ettei mitään merkitystä, että varoitan sille etukäteen, mutta koitetaan pysyä on se point niin sanotusti asiassa. Mulla on tänään, en ole muista varmaan hirveän monta kertaa elämässäni saarnanneeni tästä kirjasta tai puhuneeni tästä tärkeästä Raamatun kirjasta, ilmestyskirjasta. Ja aiheena on tänään Jumalan todellisuus ja me. Mä ajattelin aloittaa, mulla on tämmönen, nyt viime vuonna on aloittanut toisen projektin, että mä aina käyn yhden Raamatun kirjan läpi, se muttiin Täikamman kanssa kerran vuodessa. Viime vuonna mä kävin roomalaiskirjan läpi ja tänä vuonna ajattelin aloittaa ilmestyskirjaa ja voin todeta, että on todella palkitsevaa nähdä vaivaa Jumalan sana edessä, ihan ketä ikinä ootkaan. Tämä ei ole mikään spesialistien hommaa tai minkään muunkaan, että tekee tosi hyvää ottaa aikaa sanan ääressä, lukee uudelleen ja uudelleen, lukee hyviä kirjoja, kommentaareja, saada vähän itseänsä viisaammilta neuvoa niin sanotusti näissä asioissa. Ja kyllä Jumalan sana on vain ihmeellinen ja hyvä meitä kohtaan. Ja on syynsä, miksi siellä oli semmoisia outojakin kirjoja, kuten ilmestyskirja. Pitää sanoa anekdoottina tämmöinen, että mä oon oppinut lukemaan 6-vuotiaana ja mä oon sanonut ensimmäisen raamattuni silloin ja aloitin silloin sitä lukemaan jo säännöllisesti. Muistaakseni mä oon ollut 8-7-vuotias, kun mä oon sitten ilmestyskirjaan asti päässyt ja muistan nähneeni hieman paineaisia ja outoja unia ilmestyskirjan seurauksena ja mä veikkaan, että mä en ole yksin tämän kanssa, ketkä on nuorena tullut uskoa, että oli kaiken maailman oudon näköisiä heinäsirkkoja ja petoja ja sarvia ja ihmettelin lapsena ja kummastelin kovasti niitä. Ja silloin jo sitten muutaman vuoden perästä koitin lueskella kommentaareja David Bossonia ja sun muita ymmärtääkseni näitä kaiken maailman outouksia, mutta tunnustan, että silloin ehkä ymmärrys jäi hieman hedelmättömäksi vielä, kuten varmaan monella muullakin meistä. Ilmestyskirjan hankala kirja lukea. Ja ihan pitää sanoa jotakin ennen kuin lähdetään tähän tekstiin menemään niin kuin tästä kirjasta. Ensimmäinen on se, että koska se on kirjoitettu. No tästä nyt on isot väittelyt ja voidaan olla montaa mieltä. Todetaan vaan, että se on kirjoitettu ennen aski vuotta 100. Itse taivun sille kannalle kaiken perusteella, että se on kirjoitettu silloin noin 85-95 välillä Diokletianuksen aikana, jolloin oli tämmöinen, sanotaan viimeistään toinen kristittyjen merkittävä vaino, mihin tämä myöskin varmasti vastaa, tämä ilmestyskirja, monin tavoin. Toinen asia, mikä meidän olisi hyvä tietää, ketä sen on kirjoittanut. Ja jälleen kerran, kuten usein Raamatun kohdalla, niin me ei oikeastaan tiedetä. Se kaveri on Johannes, ketä se on kirjoittanut, sen verran me tiedetään, kuka Johannes hän tarkalleen ottaa on, me ei voida varmaksi sanoa. Mahdollista, että se on ollut apostoli Johannes, siihenkin löytyy viitteitä Raamatusta, on samankaltaista, on karitsaa aika paljon kuvattu siellä, kuten tiedätte, ja näin edespäin, mutta joudutaan nostamaan loppujen kädet pystyä ja sanotaan, että Johannes sen on kirjoittanut. Ja Aasian seurakunnat tiesi, kuka tämä kaveri on, koska ne rupesivat sitä siellä kierrättämään niiden keskuudessa niinkin paljon, että se tänä päivänä on täällä meidän Raamatussamme. Ja kolmas, mikä on tämmöinen ehkä vaikeimpia kysymyksiä ilmestyskirjaan liittyen, mikä avaa ehkä sen tulkinta eniten meille, minkälainen kirja se on. Me tiedetään, että jos me otetaan tuolta paikallinen turkkari käteen ja ruvetaan lukemaan, niin me luetaan sanomalehteä. Ja jos sä luulet, että sä luet runokirjaa, niin sä luet todella huonoa runoutta.
Te ymmärrätte, että kun me otetaan runokirja käteen ja ruvetaan lukemaan sitä niin kuin sanomalehtiä, niin se ei käy järkeen. Ja samalla tavalla Raamatun kirjojen kohdalla meidän pitää tietää ainakin jossain määrin, mitä me luemme, eikö niin? Tämä on aika tämmöinen perustava laatu oleva asia, minkä monet meinaa hypätä aina yli. Ja kyseessä on tämmöinen hassu hybridi, tämmöinen kaksiosainen teos tietyssä mielessä, tai kahta tyylillä edustava. Ensimmäiseksi se on kirje. Siellä sanotaan heti alussa, että kirjoita kirje ja näille seurakunnille. Ja tämä on kirje näille 7 seurakunnalle ensisijaisesti, ilmestyskirja. Ja myös se on apokalyptista tekstiä, mikä on tämmöinen hienon kuulen sana ja myös hyvän bändin nimi, Apokalyptika, ketä jousimusiikista tykkää. Mutta se tosiaan on tämmöinen juutalaisena aikana tämmöinen tekstilaji, mikä yleensä kuvaa tämmöisiä mullistavia tapahtumia, missä on paljon värikästä kuvakieltä, paljon symboliikkaa, kaiken maailman outoja numeroita, mitä vilisee siellä. Ja kaikki tämä meidän pitää ymmärtää ennen kuin me lähdetään tähän tekstiin sisälle, ainakin jossain määrin. Eli me tiedetään, mitä me odotetaan. Tämä ei ole käänteistä historiankirjoitusta. Se ei mennyt niin, että Johannes katsoo, että tuolta nousee nyt peto ja sitten käy näin. Me ei odoteta mitään konkreettista petoa järvien rannoilla yhtään missään, toivottavasti ainakaan kukaan. Me ei odoteta konkreettista lohikärmettä, mikä laskeutuu taivaasta 7 pään kanssa. Nämä on symboleja ja kuvakieltä, mitä Johannes antaa meille, mitä Johannes näki näyssään. Mutta jotta me päästään tähän 4. lukuun, mistä mä en tänään Jumalan armosta meille jotain puhua, niin on hyvä tietää, mitä tässä ilmestyskirjassa tapahtuu ennen sitä. Tämä ensimmäistä 3 lukua on yleensä semmoinen, mikä ajatellaan, että se koskee näitä seurakuntia, sitten siirrytäänkin tulevaisuuteen. Mä en nyt rupea ottaa liikaa kantaa tähän kysymykseen, mutta nämä ensimmäiset 3 lukua on äärimmäisen tärkeitä myöskin. Se alkaa sillä, että Johannes kertoo, kuka hän on. Sitten kerrotaan, että hän oli hengissä Herran päivänä ja Jumalan poika, Jeesus, ilmestyy Johannekselle ja antaa hänelle näyn. Ja ensimmäisen sanotaan, että kirjoita 7 seurakunnalle. Ja Johannes kirjoittaa liudan varoituksia, kehotuksia ja lohdutuksia 7 seurakunnalle, mikä on siitä erikoista verrattuna muuhun tämmöiseen vastaavaan kirjallisuuteen. Niin yleensä aina keskittyy vain siihen lohdutukseen ja siihen, kuinka Jumala auttaa. Johanneksella on todella paljon varoitusta seurakunnalle myös mukana siellä, mikä puhuu ihan samalla tavalla tänä päivänä myös meille. Ja ne jokainen ansaitsee siis oman raamatutuntinsa varmasti. Mutta tämä tulee loppupäätökseen 7 kirjettä seurakunnille ja sitten siirrytään tähän lukuun, mikä me tänään käydään läpi. Ja pyydän, että jos sulla on raamattu, kannattaa kaivaa se esiin. Mä ainakin itse huomaan, että on helpompi seurata silmillä monesti kuin korvilla. Etenkin jos puhuja sattuu olemaan niin rivakka kuin minä, niin voi olla, että siinä voi jotain tippua sitten mukana pois. Niin luetaan täältä tämä koko luku 11 jaetta. Sen jälkeen minä näin ja katso, taivaassa oli ovi avoinna, ja ensimmäinen ääni, jonka minä olin kuullut ikään kuin pasunan puhuvan minulle, sanoi, nouse ylös tänne, niin minä näytän sinulle, mitä tämän jälkeen on tapahtuva. Ja kohta minä olin hengessä, ja katso, taivaassa oli valtaistuin, ja valtaistuimella oli istuja. Ja istuja oli näytän jaspis ja sardion kiven kaltainen, ja valtaistuimen ympärillä oli taivaan kaari, näöltään smaragdin kaltainen. Ja valtaistuimen ympärillä oli 24 valtaistuinta, ja niillä istuimilla istui 24 vanhinta, puettuina valkeisiin vaatteisiin, ja heillä oli päässään kultaiset kruunut. Valtaistuimella lähti salamoita ja ääniä ja ukkosen jylinä, ja valtaistuimen edessä paloi 7 tulisoihtua, jotka ovat ne 7 Jumalan henkeä, ja valtaistuimen edessä oli ikään kuin lasinen meri, kristallin näköinen. Ja valtaistuimen keskellä ja valtaistuimen ympärillä oli 4 olentoa, edestä ja takaa silmiä täynnä. Ja ensimmäinen olento oli leijonan näköinen, ja toinen olento nuoren härän näköinen, ja kolmannella olennolla oli ikään kuin ihmisen kasvot, ja 4. olento oli lentävän kotkan näköinen. Ja näillä 4 olennolla oli kullakin 6 siipeä, ja ne olivat ylt ympäri ja sisältä silmiä täynnä. Ja ne sanoivat lakkaamatta yötä päivää, pyhä, pyhä, pyhä on Herra, Jumala, kaikkivaltias, joka oli, ja joka on, ja joka tuleva on. Ja niin usein, kun olennot antavat ylistyksen, kunnian ja kiitoksen hänelle, joka valtaistuimella istuu, joka elää aina ja iankaikkisesti, lankeavat ne 24 vanhinta hänen eteensä, joka valtaistuimella istuu, ja kumartain rukoilevat häntä, joka elää aina ja iankaikkisesti, ja heittävät kruununsa valtaistuimen eteen sanoen, sinä, meidän Herramme ja Jumalamme, olet arvollinen saamaan ylistyksen ja kunnian ja voiman, sillä sinä olet luonut kaikki ja kaikki sinun tahdostasi, ja sinun tahdostasi ne kaikki ovat olemassa ja ovat luodut. Tämä on tosi erikoinen raamatun paikka siinä mielessä, että mä oon aina sanonut, että ilmestyskirja on yksi mun lempparikirjoja tästä syystä. Se on tosi kaunis kirja.
Mitä muuta Raamatun kirjaa sä et oikein voi mun mielestä samalla mielellä lukea, mutta ehkä jotenkin vanhan testamentin tekstit, että sä oikein näet silmissä, mitä siellä tapahtuu. Ja se, mitä sä näet, on tosi outoa ja se herättää tunteita ja paikutelee myös ahdistusta. Niin kuin me nähdään Johanneksessakin paikutelee, että ei hänkään aina ihan niin paljon siitä nauttinut. Se haastaa meitä, mutta ilmestyskirja on tosiaan tämmöinen vähän niin kuin Raamatun kuvakirja monin tavoin. Se alkaa tämä jakso, missä sanottiin, että minä näin oli ovi taivaassa. Mä puhuin täällä viimeksi, kun mä puhuin parisen kuukautta sitten, mä puhuin taivaasta jotakin. Ja että meidän käsitys taivaasta on ehkä vähän erilainen kuin tämän ajan ihmisen käsitys oli taivaasta. Taivassa ei ollut mikään tuolla pilvereunalla oleva paikka, se ei ole mikään paikka, mihin me voidaan lentää lentokoneelta raketilla, vaan se on Jumalan todellisuus, mikä on tässä meidän ympärillämme, semmoinen korotettu todellisuus niin sanotusti. Ja Johannes näkee, että ovi avautuu tähän todellisuuteen, Jumalan todellisuuteen. Meidän pitää muistaa, että konteksti, missä me ollaan, Johannes puhuu vainotulle seurakunnalle ekana. Johannes puhuu, mitä teidän elämässä on. Johannes puhuu, että saatanan seurakunnasta on tullut juutalaisia, mitkä on koetellut teitä. Teitä vainota, Johannes varoittaa, että teitä tullaan tappamaan. Ja sitten Johannes viedään taivaalliseen todellisuuteen, Jumalan todellisuuteen. Ja ovi avautuu todella taivaasta. Ja hän näkee ensimmäisenä, mitä hän näkee. Kohta minä olin hengessä ja katso, taivaassa oli valtaistuin ja valtaistuimella oli istuja. Ja istuja näytää jaspissa sardionkiven kaltainen, ja valtaistuimen ympärillä oli taivaan kaari näytään smaragdin kaltainen. Ensimmäisenä Johannes tulee kirjoittamasta kirjettä vainotulle seurakunnalle, ja hän näkee Jumalan valtaistuimella. Vanhan testamentin tyylin mukaan niin tätä Jumalaa ei pahemmin kuvailla. Kuvataan vaan, että se on kimmeltävä ja jonkun värinen karkeasti sanottuna, siihen ei kiinnitä niin paljon huomiota, mutta siellä hän istuu valtaistuimella. Mikä on todella tärkeää meidän omassakin arjessa, me ymmärretään tämä, että tässäkin kohtaa Jumala on valtaistuimella. Meille kertoo tämän lisää. Valtaistuimen ympärillä oli 24 valtaistuinta ja niillä istuimilla istui 24 vanhinta, puettuina valkeihin vaatteisiin ja heillä oli päässään kultaiset kruunut. Ja valtaistuimesta lähti salamoita ja ääniä ja ukkosen jylinä, ja valtaistuimen edessä paloi 7 tulisoihtua, jotka ovat ne 7 Jumalan henkeä. Meille kerrotaan, että täällä on tämmöinen porukka tämän valtaistuimen ympärillä. Ketä ne on? No tästä on esitetty hirveän määrä spekulaatioita, onko ne enkeleitä, ketkä edustaa seurakuntia, onko ne kenties vanhan testamentin pyhiä, onko ne, edustaako ne 20 pappisosastoa aikakirjan luvuissa 24-26, Kaikki on hyviä veikkauksia, mutta se, mikä on aika selvää näiden tekstien perusteella, kun luetaan myöhemmin, tämä on porukka, mikä edustaa Jumalan pyhiä Jumalan kasvojen edessä. Meidän ei tarvitse jäädä liikaa kiinni siihen, ketä ne nimenomaisesti on, koska tämä on symbolista ja kuvallista kieltä. Me ei oleta, tänä päivänä taivaassa, kun Jumala on siellä, että siellä istuskelee tämmöinen porukka ympärillä. Meidän ei tarvitse ajatella näin, vaan meidän tarvitse ymmärtää, että tämä on kuva siitä, että nämä ihmiset edustaa Jumalan pyhiä Jumalan kasvojen edessä. Ja sen jälkeen me siirrytään seuraavaan kohtaan, mikä puhuu mulle vielä myöskin voimakkaasti. Täällä sanotaan, että valtaistuimen lähti salamoita ja ääniä ukkosen ylinä ja valtaistuimen edessä paloi 7 tulisoihtua. Kun me mennään vanhaan testamenttiin, me tiedetään, että tämän kirjan lukijat ymmärsi vanhaa testamenttia verrattain hyvin. Tämä ei ollut niille uutta asiaa, tämä ei ollut ensimmäinen Raamatun kirja, minkä he kohtaa, vaan tämä on tämän suuren kaaren ikään kuin päätöstä, mitä Johannes nyt kuvailee. Niin tämmöinen ihminen, ketä kuulee ensimmäistä kertaa, jos säkin lukenut vanhaa testamenttia, että oli ukkosen jylinä ja savua ja tulta. Mikä tulee mieleen? No se tapahtuma, kun Mooses oli vuorella ja Jumala antoi hänen lain. Jumalan läsnäolo on tämän kaltaista, mitä aina kuvataan profeetallisissa teksteissä. Siinä on jotakin semmoista, mikä saa ihmisen varpailleen. Se on jotakin pelottavaa jopa. Jotakin, mikä herättää kunnioitusta ja mikä saa ihmisen hiljenemään. Ja tämmöinen oli se Jumalan läsnäolo siellä taivaallisessa valtaistuinsalissa. Luetaan vielä täältä sitten jae 6. Ja valtaistuimen edessä oli ikään kuin lasinen meri, kristallin näköinen, ja valtaistuimen keskellä ja valtaistuimen ympärillä oli 4 olentoa, edestä ja takaa silmiä täynnä. Tässä on mielenkiintoinen kohta, mitä jos taas me tarvitaan vanhaa testamenttia ehkä meidän tueksemme. Me luetaan, kun temppeli rakennetaan, Salomo rakentaa temppelin, ja mitä hän tekee temppelin? Hän tekee sinne tosi oudon asian, vaskesta valetun meren, mikä tulee sinne temppelin sisälle. Ja nyt meiltä kuva hahmottuu vähän sen, että meillä on tuolla valtaistuinsali, missä on porukkaa sisällä. Ja tämä on tämmöinen outo vaskinen meri ja 7 lamppua, missä palaa tuli. Alkaa kuva hahmottumaan. Tämä on temppeli, mikä on taivaassa, mikä on Jumalan valtaistuinsali. Ja kun me luetaan Raamattua jälleen kerran, peto nousee merestä, Danielin pedot nousee merestä. Meri kuvaa monessa kohtaa maailmaa, kaaosta ja pahuutta.
Ja Jumalan edessä on tyyni meri, niin kuin lasinen, niin kuin kristallinen meri, mikä on aivan tyven. Ja tämä kuvaa sitä, että Jumala on valtaistuimellaan, ja hän on se, ketä asettaa meren. Ja hän on se, ketä todella on tämän meren yläpuolella. Ja sitten meillä on tämä outo painajaisunia herättävä kohtaus täällä jakeessa, jakeen 6 ja 7 aikana. Muistan itse lapsena, kun mä yritin jäsentää näitä, mitä tämä oikein näyttää, ja olin aika todella ihmeissäni. Nämä on erikoisen oloisia, mutta tällä löytyy kaikille järkevä selitys. Siellä oli todella valtaistuin ympärillä 4 olentoa edestä ja takaa silmiä täynnä. Ja ensimmäinen olento oli leijonan näköinen ja toinen nuoren härän näköinen. Ja kolmannella olennolla oli ikään kuin ihmisen kasvot ja 4. olento oli lentävän kotkan näköinen. Ja niillä 4 olennolla oli kullakin 6 siipeä. Ja ne olivat ylt ympäri ja sisältä silmiä täynnä. Ja he sanovat lakkaamatta yötä päivää, pyhä, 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 Herra Jumala, kaikkivaltias, joka oli, joka on, joka tuleva on. Ja nämä 4 olentoa tarkoittaa ja kuvaa koko luomakuntaa. Tämä kuvaa taivaallista Jumalan palvelusta taivaallisessa temppelissä. Kun me esirippu vedetään pois meidän silmiemme edestä, Johannes näkee koko luomakunta julistaa Jumalalle, että hän on pyhä, pyhä, pyhä Herra Jumala, kaikkivaltios, joka oli, joka on, joka tuleva on. Ja nyt tämä ansaitsee tuolla sanotuksi. Tässä on monta asiaa, mitkä on merkityksellisiä, ja me ymmärretään tämä. Ensinnäkin sanotaan pyhä, pyhä, pyhä. Ketkä nyt ollaan Raamattua, me lukenut ja seurakunnassa jonkun kerran käyty, me ymmärretään, että pyhä tarkoittaa eroitettua. Ne julistaa, että Jumala on täysin tästä luomakunnasta eroitettu. Jumala on kaiken yläpuolella, hän ei ole mikään kotka tai hän ei ole mikään sammakko tai mikään muukaan. Niin kuin roomalaiskirjassa sanotaan, että ihmiset ei ole häntä luojana kunnioittanut, vaan yrittänyt tehdä Jumalasta tämmöisen luomakunnan eliön näköisen. Mutta tässä nimenomaan nämä luomakunta julistaa, että Jumala ei ole niin kuin me. Jumala on kaiken yläpuolella. Jumala on erillinen tästä kaikesta. Koska me tiedetään tuohon aikaan monet ihmiset, pakanat etenkin, niin samaisti Jumalat luonnon voimiin. Jumala oli merenjumala Poseidon ja oli salamoiden jumala Zeus ja näin edespäin. Niin tässä julistetaan, että Jumala ei ole mitään näistä. Jumala on kaiken tämän tehnyt ja hän on kaiken tämän yläpuolella. Jumala on myös Herra, eli hän hallitsee. Ja hän on kaikki valtias. Tämä on mielenkiintoinen, vaikka tuntuu ilmiselvää, mitä tämä tarkoittaa, niin tässä samaan aikaan riisutaan myös hyvin voimakkaasti kreikkalaisilta ja roomalaisilta tämmöisiltä jumaluksilta, niiden lempinimet ja niiden tittelit. Muun muassa Zeuksesta käytettiin samaa nimeä Pantokrator, kaikkivaltias Zeus. Ja nyt nämä luomakunta todistaa, että Zeus ei ole kaikkivaltias, eikä Jupiter eikä mikään muukaan, vaan yksin Jumala on kaikkivaltias. Ja vielä tämä ihana loppukaneetti, mikä tähän mainitaan, on se, että hän joka oli, joka on ja joka tuleva on. Vanhassa testamentissa meillä löytyy samankaltainen ritirimsu, joka on, joka oli, joka on oleva. Mutta tässä kohtaa jotain muuta on tapahtunut. Kristus on noussut taivaaseen, me voidaan lukea se tuossa seuraavasta luvusta sitten, jos mentäisiin eteenpäin. Kristus on siellä Jumalan valtaistuin salissa, ja hän on tuleva. Tämä on todella merkittävää siis siinä asiassa, kun monesti me käydään väittelyä, koska Jehovan todistajien kanssa ja koska kenen muun tahansa kanssa, että kristityt vähän niin kuin myöhemmin keksi silloin Nikian kirkoskokouksen aikana, että Jeesus on joku Jumala. Tässä selvästi näkyy, että Jeesuksella on tämä Jumalan nimi samaan aikaan. Hän on se, ketä on tuleva kerran takaisin. Ja tämä kulkee läpi koko ilmestyskirjan tämä ajatus siitä, että hän on se, joka on tuleva. Mutta sitten me siirrytään katsomaan vielä toista porukkaa. Tämä oli ikään kuin taivaallisen Jumalan palveluksen ja liturgian ensimmäinen osa, mikä me nähtiin äsken. 24 vanhinta kumartain on siellä Jumalan kasvojen, nämä 4 oudon näköistä öttiäistä olentoa on siellä Jumalan kasvojen edessä. Niistä muuten käytetään sanaa elolliset olennot, eikä vaan eläimet tai mitään muuta tahansa. Ne oli nimenomaan kuvaa luomakuntaa. Mutta jakeet 10-11 alkaa sitten meitä enemmän ehkä koskettamaan, eikä sillä, että aikaisempakaan olisi meiltä jäänyt täysin hedelmättömäksi meidän kohdallamme. Niin usein kuin olennot antavat ylistyksen, kunnian ja kiitoksen hänelle, joka valtaistumella istuu, joka elää aina ja iankaikkisesti, lankeavat ne 24 vanhinta hänen eteensä, joka valtaistumella istuu, ja kumartain rukoilevat häntä, joka elää aina ja iankaikkisesti, ja heittävät kruununsa valtaistumen eteen sanoen, sinä, meidän Herramme ja meidän Jumalamme, olet arvollinen saamaan ylistyksen, kunnian ja voiman, sillä sinä olet luonut kaikki, ja sinun tahdostasi ne olemassa olevat, ovat olemassa ja ovat luodut.
Nyt me nähdään jotain erilaista. Minkä takia me nähdään ihan samaa, että nämä toistaa samaa kaavaa ja toimii samalla tavalla kuin luomakunta? Koska tämä edustaa Jumalan pyhiä. Nämä on Jumalan luomakunnan kruunuja, niin sanotusti. Nämä on ihmisiä, ketkä täällä on paikalla. Ja tämä edustaa ihmiskuntaa. Ne tekee jotain, mitä eläimet ei tee. Eläimet ei kumarra. Ja mikä syy siihen saattaisi olla? Me ikäänkin tiedetään, että kumartaminen on merkki alistumisesta jonkun tahtoon vanhassa testamentissa. Ja esimerkiksi kun Rooma kävi vallottaa jonkun paikallisen valtakunnan sieltä, vaikka Partian sitten myöhemmin ja loppujen lopuksi, niin siellä tultiin kumartamaan sitten keisarille ja osoittamaan, että nyt mä alistuen sun valtaan. Ja tässä Jumalan pyhät alistuvat ja osoittavat, alistuvat Jumalan valtaan. Minkä takia luomakunta ei tee tätä? Se on ihan selvää, että luomakunta on Jumalan vallassa. Se on ihan selvää, että eläimet sumut, ne laulaa Jumalan kunniaa. Kun sä kuuntelet talitiasta tuolla pihalla, niin mitä se laulaa? Se laulaa Jumalan kunniaa. Nehän kaikki asiat, mitkä kaunis luonto meidän ympärillä, mitä ihmiskäsi on turmellut, niin se julistaa Jumalan kunniaa ihan luonnosta. Sen ei tarvitse enää alistua siihen, se on tehty sitä varten. Se elää siinä, mitä varten se on luotu. Mutta ihmiseltä ja ihmiskunnalta meiltä vaaditaan, että me alistutaan tähän meidän luomistarkoitukseemme. Ja me päätetään, annetaan vapaaehtoisesti Jumalalle kunnia, kumartumalla häntä, niin kuin nämä vanhimmat tekevät Jumalan kasvun edessä. Käyttävät Jumalan heille antamansa tahtoaan tähän asiaan. Ja toinen, mitä siellä tapahtuu, mikä on erilaista, jos me luetaan täältä, miten ne ylistää Jumalaa, ne ei sanokaan vaan pyhä, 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 vaan sanotaan, sinä, meidän Herramme ja Jumalamme, olet arvollinen saamaan ylistyksen, kunnian ja kiitoksen. Ja tärkeä kohta, sillä sinä olet luonut kaikki ja sinun tahdostasi ne ovat olemassa ja ovat luodut. Jumala on antanut ihmiselle ymmärryksen. Täällä nämä muu eläinkunta ei huuda, että sen tähden Jumala ansaitsee kiitoksen kunnian, koska ihminen yksin, Jumala on antanut kyvyn ymmärtää luomakunnan ihanuuden, Jumalan suuruuden ja Jumalan pyhyyden. Ja sen tähden täällä on tätä siunattu siksi, koska sinä olet luonut kaikki ja sinun tahdostasi ne ovat olemassa ja ovat luodut. Ja tämä loppukaneetti vielä, mikä tähän sanotaan, että koko luomakunta ja kaikki, mikä on olemassa, on tapahtunut Jumalan tahdosta. Miten tämä nyt koskettaa tämmöinen hyvin eteerinen ja oudon kuulen raamutujakso meitä tänä päivänä, meitä uskovaisia ehkä saatat kysyä, niin kuin mäkin kysyin tätä lueskellessamme. Niin ensimmäinen, mikä tässä on selvä kuva meille, tältä tämmöisessä todella symbolisessa ja pyhässä mielessä meidän elämämme tulisi näyttää. Me annetaan koko meidän mielemme, sielumme ja ruumiimme Jumalalle, annetaan kunnia hänelle ja palvotaan häntä. Ja niin kuin Jeesus sanoo Markus evankeliumin 12. luvussa, että rakasta sinun Jumalasi koko mielestäsi, sielustasi ja hengestäsi ja voimastasi, niin samalla tavalla tämä kehottaa meitä taivaallinen Jumalan palvelus näkemään meidän elämämme Jumalan palveluksena. Mä oon monesti miettinyt sitä, kun aina seurakunnassa voivotellaan ehkä sitä, että on huono saarnaaja tai on huonoja lauluja tai valitetaan, että oli puhujalla väärävärinen takki päällä, mikä ikinä se syy onkaan. Meidän pitäisi ymmärtää, että seurakunnankin, kun tämä on ihanasti kuvattu, että tämä on Jumalan palvelus, nämä suntakokoukset, me tullaan tänne ennen kaikkea Jumalaa varten ja antamaan hänelle kunnia. Monesti me tullaan tänne hakemaan joku pieni leipäpala tai joku muukaan. Ei täällä, ei nämä ole käsipystyssä nämä 24 vanhinta siellä taivaisen valtaistuminen edessä, mitä Herra annat meille, vaan siellä tultiin tuomaan Jumalalle kunnia. Eikö se ole ihana tulla juhlistamaan tänne ja kertomaan toisille, kuinka hyvä Jumala meillä on. Kuinka kaunis luomakunnan hän on meille antanut. Hän on antanut meille elämän, hän on antanut meille vaurautta enemmän kuin monessa muussa maassa voidaan kuvitellakaan, vaikka oltiin kuinka köyhiä. Ja hän on antanut meille oman poikansa ja siihen me voitaisiin mennä, mutta ajan säästämiseksi ei ruveta menemään tuonne lukuun 5, kun näkyy, että siellä seisoo yhtäkkiä kaiken keskellä teurastettu karitsa. Ja meillä on tosi paljon kiittämistä ja ylistämistä Jumalalle. Sen takia monesti me ehkä ajatellaan lauluista täällä, mitä lauletaan vähän että ei ne ole niin tärkeitä tai ei semmoiset kiitosrukoukset ole niin merkittäviä. Se on sitä ydintä ja kaikki muu on sitten sen lisäksi. Vaikka meidän elämässä olisi haasteita, hankaluuksia, olisi vainoa tai mitään muuta tahansa, Jumala ansaitsee meidän ylistyksen. Se, jos me saadaan jotain muuta sen päälle, niin kiitos Jumalalle vielä siitäkin. Ja tämä mun mielestä pitäisi nostattaa meidän sielua enemmän Jumalan puoleen. Me ymmärretään, että meidän ekanakin arki ei ole mitään tylsää arkea, kun taivaallista verhoa rautettaisiin meille. Me joko ollaan täällä 24 vanhemman joukossa tuomassa meidän elämällämme kunniaa Jumalalle. Meidän arjessa, kun me tehdään ruokaa perheelle, kun me koetaan saada lapset kylpyyn, mikä ikinä se hetki onkaan, niin me voidaan nähdä se kaikki osa tätä suurempaa kokonaisuutta. Ja nämä kaikki asiat voidaan tehdä hyvin Jumalan kunniaksi, tai ne voidaan tehdä huonosti, häpeäksi itsellemme. Ja tämä on tärkeää muistaa, että tämä ei ole mitään suurta yrittämistä ja puurtamista. Mä muistan itse, kun mä rakastuin mun vaimooni, ja edelleenkin rakastan häntä, mutta sen ensi huuman,
mikä silloin oli. Mä oon miettinyt sitä monesti, että silloin toinen sanoi, että mennäänkö syömään vähän parempaa paikkaa, niin aina oli rahaa. Kaivettiin vaikka kiven alta, jos ei mitään muuta. Jos piti, että tuukse käymään täällä silloin, niin aina tultiin. Voiko se auttaa tässä ihan varmasti, ei mitään ongelmaa, rakas. Ja tänä päivänä, kun roskispusseja pyydetään viemään ulos, niin tulee sellainen kysymys, että onko tämä ihan välttämätöntä ja eikö tämä toinen tee mitään täällä. No tämmöisiä me ihmiset ollaan monesti. Ja meidän on hyvä tavoitella sitä rakkautta ja sitä, että me nähdään. Mä oon miettinyt sitä, kun monesti sanotaan, että kun me mennään ja rakastutaan toiseen ihmiseen, meillä on ruusunpunaiset lasit päässä. Eilen mietin tätä, kuunnella sen toista saarnaa. Ja mä ajattelin, että mä veikkaan, että tämä on vähän väärin ymmärretty asia meiltä. Mä uskon, että silloin kun me rakastutaan toiseen ihmiseen romanttisessakin mielessä, niin me nähdään se ihminen enemmän niin kuin Jeesus sen ihmisen näkee. Amen. Kun me ruusunpunaiset pääsee, että ihminen ansaitsee, että tämä on Jumalan lapsi ja sitten kaikki muut ihanat asiat päälle vielä, mutta ansaitsee, että mä autan mielelleen tätä ihmistä. Mä teen mieleen näitä asioita toisille. Mulla on itselläkin hyvä mieli siitä. Ja mä uskon, että me kaivataan Jumalan kanssa monesti tätä samoja ruusunpunaisia laseja päähän, että ei tämä ole mitään raskasta. Ei se ole raskasta, että mä en saa viilata verottajaa linssiä. Ei se ole raskasta, että mä en saa haukkua mun seurakuntalaisia tai ystäviä. Ei se ole mitään raskasta. Se on ihanaa. Hyvää me saadaan tähän Jumalalle. Ja monesti mä huomaan, kun tapaan masentuneita ihmisiä ja semmoinenkin joskus itsekin ollut, niin yksi asia, mikä auttaa tosi monesti, että meet auttamaan jotain toista. Soitat jollekin toiselle, mitä sulle muuten kuuluu. Että onko jotain, mitä mä voisin tehdä? Ja se kummasti siunaa ihmistä itseäni huomaa, että saa semmoisen oikean perspektiivin elämää. Ja tämä, mikä niin kuin monesti jää meiltä huomaamatta, ja tästäkin en pitkään yhden veljen kanssa puhuin. Kun me ollaan totuttu meidän julistuksessa monesti kuulemaan vaikka pyhällä hengellä täyttymiskokemuksista, mikä on hienoja asioita, Jumala antaa meidän armolahjoja ja sun muita. Ja itsekin muistan sen hetken, kun sain puhua kielillä ensimmäisen kerran. Mutta kysymys ei ole siitä, että oletko se täyttynyt joskus pyhällä hengellä. Se on tosi hienoa, näin on, ja Jumalalle kaikki kiitos siitä. Mutta mä rukoilen ja toivoisin, että Jumala voisi tänään täyttää meitä pyhällä hengellä. Monesti sen huomaa, ihan kun sä luet sanaa ja oot rukouksessa kotona. Monesti ei ole mitään valtavia liekkejä taivaasta tai mitään tärinää tai särinää tai mitään muutakaan. Se on tosi yksinkertainen arkinen asia, mutta se on se ainut asia, mikä tekee tästä taivaallisesta elämästä, mitä me nyt elämme täällä Jumalan valtakunnassa, mahdollista. Et jos tuntuu siltä, että on vaikeuksia synnin kanssa, on vaikea tehdä Jumalan tahto, on raskasta lukea sanaa, on raskasta rukoilla, niin voidaan oikeasti tunnustaa vaan, että eihän me tätä voida tehdäkään. Ei meitä ole luotu edes tähän, meidät on tehty siihen, että me riiputaan hänessä kiinni. Kun me luetaan uudestaan, missä varoitetaan monta kertaa rikkauden viettelyksestä. Ja mä oon kysynyt, onko ihmisillä oikeasti tämä niin suuri haaste, tämä rikkauden viettelys ja ahneus. Niin meidän pitää muistaa, että mä itse ainakin ajattelen näin, että kyse, minkä takia rikkaus on vaarallinen asia, se tekee meiltä riippumattomaksi Jumalasta. Kun meillä on paljon rahaa ja meillä on terveyttä, mutta ei me tarvita Jumalaa. Ja monesti me toivotaankin, että me voisin tänään rukoilla niin paljon, että huomenna voisin jättää sen väliin, että olisi sen verran voitelua, että voitaisiin kiitä ainakin ylihuomiseen asti. Mutta Jumala haluaa päivittäin kohdata meitä, haluaa päivittäin antaa meille sitä, mitä hyvää hänellä annettaa, voimaa elättää uskovan elämää, niin että me voidaan tehdä tätä, mitä täällä lukee. Antaa kaikki kunnia, valta ja kiitos ja ylistys Jumalalle joka päivä meidän elämässä. Niin kuin luomakuntakin tämä sanotaan, ei sanottu ihmisistä onneksi, voidaan nukkuakin välillä, mutta luomakunnassa sanotaan, että ne ylistää yötä ja päivää alati Jumalaa. Ja mä uskon, että tämmöistä meidän elämän tulisi olla, että me saataisiin sen oikeanlainen perspektiivi, koska arki on niin harmaata monesti. Elämä on harmaata, pitää lapioida lunta ja pitää yrittää starttailla pösyä tuolta kinoksesta. Ja on semmoinen olo, että meillä on vääränlainen perspektiivi elämään monesti, itse mä huomaan sen. Ja me kaivataan vähän enemmän seikkailua, me kaivataan vähän enemmän semmoista tietysti mielessä arjen romantiikkaa, tässäkin mielessä oman arkeen monesti. Ja sitä on tarjolla, kun me vaan ymmärretään, miten asiat todella Jumalan todellisuudessa on. Lesken ropo, ei Jeesus mitenkään säälinyt sitä leskeä, ketä vei sinne, että veipä se, onpa hieno, kun se vei sen yhden ropon sinne. Jumalan valtakunnassa todellisuudessa se vei oikeasti enemmän kuin kaikki muut. Kyllä. Ei mitenkään niin, että Jeesus vähän niin kuin taputti, että kiva, että tuot jotakin. Oikeasti se oli enemmän kuin kaikilla muilla. Ja monesti me unohdetaan tämä Jumalan perspektiivi meidänkin arjessa, ja toivon, että näin ei olisi jatkossa. Ja todella ilmestyskirjaakin voi ymmärtää, jos ette mitään muuta saanut kiinni, että sitäkin kannattaa joskus ainakin avata ja lukasta. Mutta rukoillaan vielä tähän loppuun. Kiitos rakas Herra Jeesus sun pyhästä ja hyvästä sanasta, mikä ravitsee meitä, Herra, mikä ohjaa meitä oikealle tielle, Herra, sun nimestä tähden, rakas Jeesus, ja mä pyydän todella, että voisit muuttua enemmän lihaksi mun omassa arjessa, meidän seurakuntalaisten arjessa ja täällä seurakunnassakin, Jeesus. Auta oikein todella, että jos vaikea rakastaa toisia, jos vaikea huomata toisen, Herra, huonoa päivää, jos vaikea huomata, Herra, toistenkin haasteita ja ongelmia, Herra. Auta oikein enemmän tässä meitä kaikkia, Herra, että
kun joku tuolta ovesta tulee, ketä me ei tunneta, niin herää sydämessä haluaa, että mennään kysymään, mitä hän voi, kuka hän on ja mitä hän tekee. Ja tätä kautta se rakkaus, mistä Maritsakin täällä puhui, niin Herra, voisi oikein näkyä enemmän ja enemmän kaikille, jotka tänne tänäänkin ollaan tultu ja tulevaisuudessa varsinkin, Herra. Siunaa sun seurakuntaa, siunaa, että se ensirakkauden palo olisi täällä, Herra. Näet, että sä sanoit, Herra, että jos ensirakkauden palo ei tule takaisin, siirrät kynttilän muualle. Meidän rukoilla niin ei olisi meidän kohdalla, vaan täällä voisi olla, Herra, sitä ensirakkauden paloa, Herra, meidän keskuudessa. Ja me saataisiin oikein ilolla vaan ihmetellä sun hyvyyttä, Herra, päivittäin täällä meidän keskuudessa. Ja ota tämän kokous loppuun asti, jos Jumalan palvelusta, Jeesus. Että me ollaan sua varten tultu, Jeesus, tänne. Me ollaan sua varten, Herra, täällä koolla yhdessä. Ja toivon, että se voisi iskostua meidän mieliimme, Herra, vahvemmin ja vahvemmin. Herra, anna näkökykyä. Anna, Herra, hengellistä näkökykyä, rakas Jeesus. Aamen. Kiitos Herralle ja kiitos Nikolle. Noi toisen, mitä Herra antoi. On kyllä suolapalaa nyt saatu tähän loppuviikkoon ja viikonvaihteeseen. Tehdään nyt niin, että saatte Antsu ja Ella tulla tänne laulattamaan meitä vielä parin laulun ajan. Avataan tässä kohtaa eteen tuo rukouspalvelu, ennalta määrätyt ihmiset, jotka on siihen armoitettuja, niin voi tulla siihen rukoilemaan ja keskustelemaan luottamuksellisesti. Ja otetaan tähän kaksi laulua ja sen jälkeen siunauslaulu. Olkaa hyvä. Suurta Jumalaa vain vähän. Hän on juuri minut löytänyt. Hän hiljastui elämäni tähän. Kaiken uusin silmin näen nyt sydän kun auki on, sinne Jeesus tekee asunnon. Tänään hänen uskon näin, aamun uskon päivä sarastaa sydän kun auki on, sinne Jeesus tekee asunnon. Tänään hänen uskon näin, aamun uskon päivä sarastaa. Ilmaiseksi anova sen saa, sitä ansaita ei töin ja toimin. Jumala sen meille lahjoittaa sydän kun auki on, sinne Jeesus tekee asunnon. Sydän kun auki on, sinne Jeesus tekee asunnon. Tänään hänen uskon näin, aamun uskon päivä sarastaa. Olin täynnä suurta ahdistusta. Vapahtaja hiljaa rukoili. Hän sanoi pelkää rangaistusta. Ristillä jo sinut armahdin sydän kun auki on. Sinne Jeesus tekee asunnon. Tänään hänen uskon näin, aamun uskon päivä sarastaa sydän kun auki on, sinne Jeesus tekee asunnon. Tänään hänen uskon näin, aamun uskon päivä sarastaa. Ei sieltä tarvitse pelätä ja vavista, vaan
tänään saa olla kiitoksen ja ylistyksen keskellä, Herra kallis. Jeesus, rakkaus ja Herra, jos on armollinen avaamaan kasvot yhden huoleen, Herra. Yritetään kääntää kasvota iloisia mieluja, Herra kallis. Ei pelätä valtia, vaan iloisia mieluja, antaa kunnia ylistyksen, Herra kallis. Kiitos. Nyt katson vain mä Jeesukseen. Nyt katson aivan Jeesukseen. Nyt katson vain mä Jeesukseen. En pala eiliseen. Hän yksin on mun Herrani. Hän maksoi kaikki velkani. Mä siksi katson Jeesukseen. En pala eiliseen. Nyt katson vain mä Jeesukseen. Nyt katson mä vain Jeesukseen. Nyt katson vain mä Jeesukseen. En pala eiliseen. Hän yksin on mun Herrani. Hän maksoi kaikki velkani. Mä siksi katson Jeesukseen. En pala eiliseen. Nyt katson mä vain Jeesukseen. Nyt katson vain mä Jeesukseen. En pala eiliseen. Hän yksin on mun Herrani. Hän maksoi kaikki velkani. Mä siksi katson Jeesukseen. En pala eiliseen.